Acrojooga on tällainen aika helposti lähestyttävä pariakrobatian muoto, johon on otettu mukaan myös joitain vaikutteita joogasta. Tässä lajissa me siis tehdään akrobaattisia temppuja parin kanssa. Ja näissä tempuissa me pyritään sellaiseen pehmeään ja virtaavaan liikkeeseen. Kesäisin me treenaillaan paljon ulkona. Ja nykyään Helsingin ja monen muunkin kaupungin puistoissa voikin jo usein törmätä acrojoogeihin. Kun me tehdään näitä acrojoogan temppuja, niin meillä on 2 eri roolia. Toinen parista on niin kutsuttu pohja ja toinen lentäjä. Pohja on se, joka koko ajan pitää tukevan kontaktin maahan ja sitten kannattelee lentäjää jalkojensa tai käsiensä päällä erilaisissa liikkeissä. Acrojoogassa voidaan tehdä ihan yksittäisiä liikkeitä, tai sitten näitä liikkeitä voidaan yhdistää tällaisiksi aika hienoiksi, dynaamisiksi liikesarjoiksi, jossa se liike jatkuu mahdollisimman saumattomasti yhdestä asennosta toiseen. Osa harrastajista keskittyy vain yhteen rooliin, ja toiset tekee kumpaakin. Itse, vaikka mä oon ehkä ruumiinrakenteeltani enemmän luontainen pohja, niin tykkään kyllä myös lentää aina kun siihen on vaan mahdollisuus. Vaikka acrojoogassa ollaankin joskus pää ylösalasin tai tehdään muuten aika jänniäkin juttuja, niin harrastaminen on kuitenkin erittäin turvallista. Treenatessa meillä on aina mukana myös spotteri. Ja spotteri on siis henkilö, joka varmistaa, että kaikki pohjan ja lentäjän tekemät temput tapahtuu turvallisesti. Tämä spottaaminen on taito, ihan samalla lailla kuin pohjana oleminen tai lentäminenkin. Ja kun tämä spottaaminen opetellaan alusta alkaen perusteellisesti, niin me voidaan sitten treenailla rennosti ja luottavaisin mieli. No, vastaus tuohon kysymykseen varmaan riippuu vähän keneltä sen kysyy, kun ei näissä lajeissa mitään kiveen kirjoitettuja sääntöjä ole. Mun mielestä ehkä isoimpina eroina on se, että perinteisessä pariakrobatiassa temppuja tehdään hyvin paljon seisoaltaan. Perinteisen pariakrobatian juuret on sirkuksen puolella, ja tällaisena esityslajina näistä tempuista pyritään usein tekemään mahdollisimman näyttäviä. Acrojoogassa meidän temput tapahtuu matalammalla, ja pohja pystyy usein helpommin pitämään sen tasapainon, eikä siinä useinkaan tarvitse käyttää ihan niin paljon voimaa. Moni, joita akrobatia on kiinnostanut, mutta kynnys aloittaa tämä perinteinen pariakro on ollut vähän liikaa korkea, onkin sitten löytänyt acrojoogasta itselleen vähän lempeämmän harrastusvaihtoehdon. Sun ei tarvi olla mitenkään erityisen voimakas tai venyvä aloittaaksesi harrastamaan acrojoogaa. Kohtalainen peruskunto riittää kyllä ihan hyvin. On olemassa paljon helppoja temppuja, josta ihan aloittelijatkin saa varmasti onnistumisen tunteita jo ihan ensimmäisillä yrityskerroilla. Ja sitten on mahdollista tehdä myös paljon haastavampia temppuja, jotka vaatii tekijöiltään jo paljon enemmän fyysisesti. Elikkä oot sä ite millä tasolla tahansa, niin acrojoogasta aina löytyy uusia haasteita. No, tietysti on hienoa, miten tää laji kehittää voimaa ja liikkuvuutta. Ja vielä tärkeämpänä se kehittää meidän ymmärrystä meidän omasta kehosta ja siitä, miten sitä pystyy liikuttamaan.
Mutta parasta tässä lajissa on mun mielestä kuitenkin se yhdessä tekeminen ja se yhteys ja luottamus, mikä me saadaan muihin ihmisiin sen tekemisen kautta. Näissä tempuissa onnistuminen vaatii yhteistyötä. Ja silloinkin kun me ei puhuta sen toisen ihmisen kanssa, niin sen kosketuksen ja kontaktin lävitse me kuitenkin koko ajan keskustellaan sen meidän parin kehon kanssa. Vaikka alkuun nämä temput voikin vähän jännittää, niin siinä hyvin nopeasti kasvaa se luottamus siihen toiseen ihmiseen. Silleen, että vau, mehän pystytään tekemään ihan huikean hienoja juttuja yhdessä. Ja että mä ihan aidosti luotan tähän kaveriin. Se pitää mut turvassa. Se yhteys ja se luottamuksen syntyminen, niin se on mun mielestä tässä lajissa jotain todella hienoa. Ja tää harrastus on vaan ihan hitsin hauskaa ja koukuttavaa. Suosittelen kyllä lämpimästi, että lähdet kokeilemaan akrojoogaa. Lähde mukaan lentämään.